Miikka Sopanen, ensimmäinen välierä 95-83 pyrinnön voiton näin ensimmäistä kommenttiluottelusta. Hyvä sarjan avauspeli meillä. Pelattiin suunnitelman mukaan, pelattiin solidisti, kaikki oli mukana pläänissä, kukaan ei harhaillut mieli missään muualla. Ja mikä mua eniten miellyttää, niin pystyttiin taas pelin aikana kehittyä. Toinen puoliaika niin korjattiin ensimmäisen puoliajan puutteita aika hienosti, kuten levypallopeliä ja pallon menetyksiä. Niin kiva startti, mutta vasta tästä tämä paras seitsemästä sarja alkaa tästä ensimmäisestä pelistä, että se on nyt tässä ja tästä me opimme ja perjantaina pitää olla parempi, kun meinaa Kauhajoella voittaa. Pakko taas kysyä tästä tämän kauden puheenaihe edelleen, tämä pyrinnön puolustus, kun on hyökkäyksessä niinkään niin paljon puhuta, mutta niin toivottavasti jotain tähän erityistä tähän otteluun puolustukseen, koska ainakin vaikutti, että intensiteetti oli aika kovalla tasolla. Ei tuotu mitään niin kuin tähän varsinaista extra special. Oltiin tietysti käyty kaveri läpi ja ymmärretään vähän kulmia ja kuka tekee mitäkin tyyppisesti, mutta ei tässä ollut mitään kikkailua. Tämä oli meidän perusjuttua. Pystyttiin pienemmän puolustuksen toiminta koko kentälle, niin se nostaa sitä intensiteettiä heti. Viimeinen kysymys. Kuinka iso on David Gonzalezin reppu? Vanhalla partiolassa sanoisin, että ainakin 145 litraa. Eli sinne mahtuu? Sinne mahtuu. Kiitos.